Tervetuloa takaisin DayZ-sarjan pariin. Tämä on viides jakso ja mappina toimii Namalski. Ja mun seurana tänään on The Poju, Krison meillä Miromoro 26 ja Natskuosa. Ja mulla ei ole mitään hajua, että missä päin mua ilmaa minä ja Poju tässä alussa ollaan, mutta ei se mitään. Hommat kusee kuitenkin. Minä olen Jelpi kuten aina ja tämä on DayZ. Skeri skeletons. No niin. Niti ja Army Base. Niti ja Army Base, missä me? Joo, me pääse suoraan Tara Bridgelle tai Old Savmille me tuun tätä. Tuolla on Niti ja Tower. Junaa, tietä missä on Niti ja Army Base? En tiedä, mä olisin Niti ja Tower. Se on tuolla Tara Bridge yläpuolella. Niin sä Jere hävisit. Vasemmalla puolella tota ihme. Seurasin sinne, se vaan lähes onnea. Tuolla Niti ja Army Base mä löysin. Okei. Mie tajan nähä jo Savmilli. Joo, mie nää Old Savmilli. Jere, missä täällä? Tai huonolla sekällä toi on Tara. Objektaa kakkosesta oikeelle, niin se on siinä veden lähelle. Mennään objektive. Object A2 kartalla. Niin. Se löytyykö? Joo. Siitä vaan lähdet oikeelle kattomaan sille osoittimelle, niin siinä mitään armipäis. Me ollaan tuolla... Me ollaan tässä Pojunkaan aika lähellä tätä Sera ja Army Base. Et me ollaan niinku tuo Objektiva 2 tossa meidän välissä, mutta siellä on varmaan 60 jätkää siellä pörräämässä. Ellei kaikki pelaa varovasti nyt, kun täällä on niin vitusti pelaa, niin se on kaikki ympäri maailma. Missä Jere hävisit? No vittu, mä oon paikallaan täällä yhdessä Bahaman puskassa. Okei. No nyt mä oon läpinäkyvä toi. Joku pistää Skypeissä viesti ihan vitusti. Poju, mä oon tässä ihme tien viitta kohdalla. No vittu, se vaan hävii yhdäkin ja pfff. Okei, nyt me on Taraa Britkillä. Ei jumalauta, harvitkaa mitä tää lukee tässä kyltissä. No. Black Mesa Research Facility, 5,707 kilometriä. Ei hemmetti. Black Mesa Research Facility. Joku sampurut täs minun. No niin, kotsi lukee 30, joku vittu 43 kilometriä. Haluan lukea mitä kaikki muuta siinä on. Pitäisikö mukaan mennä käymään tuolla Army Base, mielipiteet? Nope. Mä jään vaan bugittaa tähän. Me on Old Savmillille. Ei! Ketun kohdat sinne. Oh shit! What? Mä menetin verta tosta. Lol. Mulla jäi bugittaa sille, mä oisin saanut lämää, mut. Jere. Jeple, vittu, onks meillä ruokaa? Me tarvii Jerukanin, helvetti. Jere, missä on? Tossa on zombi. Noniin, lähetäänkö? Ota, kyllä mulla bensa riittää opioittaa kakoselle. Ootteks te sinne menos? Jos me halutaan Teemulla, niin meidän pakko kiertää sitä mennä sen läpi, mutta... No tuutteks te tähän minun kyytiin? Me on kohta siinä... No me on Tara Bridgellä. Pitäisikö meidän eka kerran Sera ja Army Basella katsomassa, jos sieltä löytyisi jotain? Mut missä vitussa se on? Se on. Hei, mutta jos löydätte cherry canneja. Cherry? Kersikka... Niin... Jelly beans! Oh shit. Random kommentti pääs. Poju, mihin sä hävisit? Mä en tiedä, ymmärtää tämän. Kyllä. Ja siinä on Poju. Let's go. Hetkonen. Ylös. Hetkonen. Oh, ai niin, tää Namalski on näin pieni mappi, aivan joo. Totta. Tässä pystyy helposti juoksemaan näin pitkällä näitä välimatkat. Elikkä Objektaa 2 on tossa. Missä? Tossa noin ekookki. Tän on tyyppejä kuollu ihan sikana. Tänne Tara. Se on niinku ton vuoren takana. Täällä Tara Bridgellä on niinku kuusi ruumista. Toi on Sera ja Army Base. Okay. Kuusi ruumista vettu täällä Tara Bridgellä. Nyt vähän alkoi pelottaa. Jere, täällä on kaksi tota copter crashi. Okei, okay, siellä näkyy ainakin savua jotain. Vai onks se vaan ihan random sumu? Joo. Sama. Lähetäänkö mä tuolla missä me pelattiin kavereitten kanssa yhdessä servuun. Siellä oli toi plane crashi. Niin siellä oli bluetsukkeri. Oliko se, että piti olla ne bensatankit? Siis ne semmoset isot pyöreät jutut, missä voi täyttää ne? Mm. Ai helvet. Okei, voi jo, nyt syytis. Niin pyssy kättössä. Mä kierrän täältä toiselta suunnalta. Jaha, löytyi toinen auto. Terve menoa. Oh shit. Sä saisit jotakin
Rengas puuttuu. Yksi rengas. Yksi hito rengas puuttuu. Voi saakeli. Ammuit se. Geari. Ei oo mitään. Minä ammuin. Okay. Vittu mikä on toi. Jere. Jere. Juokse. Onks täällä Bloodsuckeri? Ei. Joku äijä haulikon kanssa seikkailla. Ootsä tossa mun luona? Olen. Missä sä oot saanut, missä sä oot saanut aseen? No mä löysin sen, kun mä huusin ihan täysin, että ase! No, mä oon sekin, kun katsoin, että sulla oli toinen, on joku toinen pelaaja, mutta... No. Mä yritin saada tehdä stiilisti, mutta sä päätit nyt saada kaikki nää tyypit tänne perään. No. Yks huomaa, kaikki huomaa, se on Dainsin logiikka. Hei, täällä on aseet ja kaikki eeppistä. Mä menin ihan tänne päähän. Ja nyt älä tuu eteen, jos mä oon ampumassa. Joo, en tuu. Viime kerralla on hyvä, että mä oikein päähän silloin kerran. Kävi semmonen juttu, että ei oo bensaa. Noniin, sinne. No niin. Oh, we have a problem. Oh god. Mikä vittu tuo on? Tulivuori. Se purkautuu. Voi shit. Se purkautuu. Me kaikki kuollaan, ellei se mene jonneen sisään mahdollisimman nopeasti. Oh shit. Tossa on tommo vieressä kerkeenkö. Jere, me matalaks. Mä oon matalana. Ja ampu näit jombei nimittäin. Lato on matalaks saat. Voi pyrrvän nuppihevonen. Mitä helvettiä tapaa? Kultalainen vittu. Mieti puin lattian läpi. Ihan pevus. Okei, okay, Jere, ammu. Pevus Daisy. Ammun koko ajan. Oh shit! Shit is going down! Mitä, tuliks se jo? Se alkaa ihan justiin. No, nyt ei varmaan hyvä aika spawnata sitten. Älä spawnaa. Mä ihmettelin, kun ruutu alko vetää meihemmiä, mutta... Miulla ei vetä... Miulla siis kuuluu vaan ääni. Niinku no. Yleensäkin. Mulla ei ammu. Mitään sellasia aaltoja tai sellasia. No ei, kun toi on ihan äitis. Oho, oho, oho! Hiljaa. Mulla loppu kurit. No ei, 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 loppu kurit. Mistä vitun Turusta saa? We have a problem, mut loppu kurit. Ja mä en pysty nousee ylös. Meni luut. Mut loppu luut. Loppu luut, okei. Okay. Loppu luut! Zombit, väistäkää! Oh it shit! Lehi. Mistä näitä tulee näitä? Shit! I'm getting raped! Hei, bi! Ne Jonnea oikein tulee. Miron takaa. Mikä on Razor? No niin, minä kuulin. Mä otan ihan huvikseen Razor. Taas ruutu veti ape shit äsken. Meillä ei vetänyt mitään. 800. Näitä on varmaan 6 zombia tässä niinku mun eessä, mä pääsin täältä pihalle. Ei oo niin paha kuin Poju ja minä eilen. Vai ei ku, oliks se Krison ja minä eilen? Shit. Ei ku joo, Poju kaa tavattiin kakku tossa. Jaloviisko, myös sen vitun jaloviiskossa uimassa. Jaloviina. Jaloviina Vorkuta lähellä. Onks se välähtely sitä tulivuorta sit? On. On, mutta minulla ei tapahdu sitä välähtelyä kuin silloin, kun... Jere, sitten kun... kuului pumppum, niin... No, mun purtui luut, joten mä oon ihan koko ajan matalana. No niin, sitten lähden. Fuck you, zombit, I'm out. Ne vaan päätti ystävällisesti väistää, kun ne sehän rikottuu mun luut. Fuck off. Missäkin... Oh. Ei helvetin. Ei mitään hätää, ajetaan vaan autolla, kun tulivuori... Jere, se efekti taivaalla on ihan helvetin eeppinen, mutta... Suosittelen, että oot piilossa. Okei. Okay. Objekt 2 on hyvä paikka, kun siellä on se bunkkeri, niin... Missä on jaloviisko nytte? Jaloviisko on oikealla puolella. Vaikuttaako se tulivuori koko mappi? Kyllä. Vaikuttaa. Ah, tuolla. Oh shit! No niin, me kuollaan, kiitos. Ja hyvästi. I'm gonna die! Yeah! Fuck. Se on mantitellisesti mahdollista, että tällaisella alueella ei voisi olla yleensä tällaista. Tää on Daisy. Täällä voi olla mitä vaan. Kohta tulee joku alien ja vie sinut jonnehe eeppiseen paikkaan. Joo, mut mie kyllä menee ihan jonnehe eeppiseen paikkaan. Hei, tuolla on antenni, mie menen sinne. Antenni. Siellä on vuoren päällä, korkee. Kyllä. Joo, mä näen sen. Semmonen talvipaikka. Wow. Tuleeks Teemu sullekin noi efektit? Valitettavasti. Mä näen sen tornin, Teemu. Mä oon täällä vitun dead. Siis se spawnasi jaloviskoa, se on ihan helvetin kaukana. Teemu, mä näen sen vuoren. Mä ajan täällä nyt shit. Autolla. Dead 3D-efekti. Spawnasit siellä Jere. Ei mä kuollu vielä. Jaha. No ei siis sit voi olla se sama torni, jos se spawnasi jaloviskoa. Mä Teemu. Se on niinku Vorkutan. Jaloviskoa, Vorkutan. Kuoliks Teemu uudesta? En vielä.
Niin kuolin tossa, kun tota tipui maan läpi. Mut jos sä näet, aivan. Player Kuutio is long sin connection. Musta tuntuu, että on suomalainen. Mustakin tuntuu. Sen yhdessä vaiheessa tuli jotain me erroria, niin siinä olikin, että C-kansio, ja sit siinä oli suomi. Jotain, että... Krasse y paras. Pysyn tässä pihalla kattoo, jos se tulivuori räjähtää, niin kuolen ja pääsen jonnekin muualle. Oh no, yeah! Tää on kyllä taas uusi mappi. Me pystyn siinä vannassa suunnilleen suunnistaa ilman karttaa. Tässä ei oikein onnista. Aika pieni kartta loppuun. Jere, muistit se oikeesti, kun hyvin me muistettiin ulkoa kaikki ne... Sinä muistit ainakin. Niin, no joo. Pakaste pois. Ai, on Brensk Bridgessä, mä oon Brensk Bridgessä. Jere, jollakin on Black Mamba tulossa. Mulla onko se purkaa? Voi helekutti, suoraan yläpuolella on Objekta 2, menenpä sinne. No sä otin morfiin. Sä oot Jere vieressä, kannattaisko hakea? Sä otin morfiinia, niin... Missä Jeple? Jeple, missä se... Raja-armybeississä. Se raja-armybeississä täällä vähän jalat paskana. Mä ajoin puuhun! Holy shit. Mikähän mappi, niin ajoin vaan puuhun saada. Aini pro-tippi. Ei saa koskaan tästä Jereä ajaa. What? Se on kielletty. Se on kielletty Jere... poju ajaa. Ei kyllä. Ei. Jos mä ajan omalla autolla, niin sitten. Kuinka niin? Mä sain kyllä Assuilla silloin yhden niin, pakettiauto, niin jumii hautakiveettä. Joo. Se pitääkö silleen, että jos joku löytää auto, niin kukaan ei ota sen? Mulla on smoke grenade ja tota... Terve vaan, me on Objektaa kakkosella, menenpä bunkkeriin, haistakaa kakka. Oisit pakenut Jeren, koska sun on vieressä. En vitussu. Au, mut ammutti. Ammuttiin. Joku. Toinen äijä vai? No. Eikö zombi? No joo. Sinne Miro tuli ja... Mun veret meni miinus 500 000. Bridge. Oh shit. En tuu hakee sinua vielä. Me helvetti kun täältä löytyis bensakanistereita. No mie saisin haettua sut aika hyviten, mutta jumalauta. Aha, AK, haistakaa kakka. AKS, en vitusata. Joo, minä spawnasin. Oho, jois Karjalaan. No, mä oon Sprinch Bay. Hyi helvetti. Hei, Jere. Ai niin joo, mihin sä spawnasit? Tara Pritke. Muistan, kun yksi episode mä hyppäsin täältä alas. Joo, mie muistan. Sitten mut spotatti. Riit. Oh shit, ei tänne. Oot siellä niinku oikealla vai vasemmalla puolella? Noin mulla on 4 lipoista alla. Millä tavalla oikealta ja vasemmalla puolella? Kun näet siellä sillan, niin kummalla puolella? Vasemmalla, jos mä katon suoraan tonne saarelle päin. Elikkä se on Toads of Millillaan ehkä. Joo! Oh vittu. Shit. Effektit tulee. Talo, please. What? Joku paikka. Tää zombi kuoli. Joka jahtas mua. Heti kun se efekti tuli, niin zombi kuoli. What? Shit. Oh god. Onks toi AK-lipas? Onks toi AK-lipas? Sisään... Jos toi efekti tappaa zombit tolle nyt on ihan hyvä. G36 Oh shit. Christian Bale. Mitä? Tuut se pelaamaan. Olen jo. Perse! Tähän servulle. Olen jo. Tämä auto on paskaa. Hei, se kuulut oikeesti todella hiljaa. Voitko tähän asiaan jotain? Oota. Se jätkä nyt ei tota... Jere, juoksi sitä siltaa pitkin. Juoksen koko ajan. Totesi yes. Yksi jätkä ei oo tota... Kuuluuks yhtään pahemmin? Kuuluu, hyvä. Tässä on joku kohina taustalla, mutta se ei ole niin häiritsevä kuin silloin Mumblessa. Ah! Puun sille sillalle. Ihan piakkoin. Shit. Setkä on pysähtynyt. En tiedä huomasko se, mutta... Tuolla on joku se iso. Vaan sekin on niin e-pointin lähellä ainakin. Oliks tää veteraaniservo? On. Mikä sulla on veteraaniservoja vastaan? Hyi helvetti. Oi zombi. Mitä? Onks tässä pistoli ollut se? Ei saa. Vittu mä käytän makarovia.
Onks teet sitä muuten vielä alfassa? En tii. On se vissi, en tii. Odittikohan toi muuten disconnect, että se huomasi, että se ei pysty koskaan vaan tässä vieressä. Lähistöllä. Estääks se DC? Joo, sä et pysty aporttaamaan, jos tota, tai niinku toisen pelaajan lähellä. Eli sä et pysty esim. Niinku DC-ittää, jos esim. Kaveritten kanssa niinku sama paikka. No, sinänsä ihan yksinänsä vähän typerä, mutta... Meit siitä siltaa pitkin, Jere. Menen. Mä oon ryömin, koska siellä seisoo yks jätkä. Ketkä tyypit on niinku niin, niitten lähen pystys. Tuo seisoo vaan jätkä paikallaan, se ei liiku, se vaan tuijottaa tuolla keskellä silta. Amma. Tai sillan reunassa. Mä menen koko ajan ryömimän lähemmäks. Sit kohta se kääntyy ja ampuu sun päähän. Vittu, se ojottaa just sinne toiseen suuntaan, sillan toiseen päähän. Toimiks nalleansat? Mitä ne on? Ville vois killit. Mitä? What? Se vuotaa se jätkä, what? Se vaan seisoo paikallaan ja vuotaa. Oiskohan se siksi, koska mie jäin pomppimaan siihen? What? Mie kuvaan tän... No niin, me putosin. What? Mut meni loot. Mä olin se äijä. Minä kuolin. Mitä vittua tapahtui? Mun äijälen silmaa, se ei nylkyttää sitä ilmaa, sit se putos. Pin. Ja kuvasi sit pienen pätkän, me voin laittaa se jossain kohtaa. Tää on se sama jätkä, joka äsken juosi tänne näin, mutta se on nyt ihan vitun dead. Siis kuka? Mä muuten täällä keskellä ei mitään. Jei! Siis niinku sillalla meni äijä. Joo. Se oli minä. Tere! Vai oot sä tässä näin? Kyllä, minä kuolin. Oh shit! Mikä on tämä? Mikä on tämä? Ei, tää et oo sinä, tää on Ernesto. Mut se on dead. Siis Jere, minä vahingossa savukkaan. Tämä on paha. Mä olin siinä sillalla, minä en nylkyttää sitä ilmaa sinne. Joo. Ebin. No minä olin West Pointti. Missä helvetissä se on? Okei, okay, no. Oh, shit. Mä olin ampumassa tuon, mutta se näköjään on jo dead. Se vaan seisoo tuossa ja tuijottaa tyhjyyteen. Oh shit. Tuolla näkyy joku hahmo. Ai jaa, on ihan tuolla. Tuolla joku toinen hahmo. Harri potkas tyhjä. Niin, potkas. Hän ikuu pau. Hienoo. Oi juu. Tuolla näkyy taas hahmo. Okei. Siis Jere, kun sä näit sen äijän siinä ilmassa. Vähän. Täällä ilmassa, tossa se seisoo, niin. Et haluis pää aika. Se olet minä. Ja mä tutkin sen ruumiin, siinä näkyy, että hänen nimensä oli Ernesto. Se olin minä. Keskellä siltaa. Joo. Okei. Haulikko! Mä kyllä ryömin eteenpäin, tuolla eessä päin on toinen hahmo, se iso paikallaan, mutta... Ai, se olen sit minä. Tänne crossbowist. Perkele saatana. Ja yhtään kriipi, kun tollai kuollut jätkä vaan seisoo paikallaan. Se on kiva sit, kun niitä on neljä tyyppiä kasassa. Se tekee sit varmaan erittäin mielenkiintoista. Ootteks työ nyt siinä samassa tuolla vuotaa, servussa? Tuolla vuotaa tuolla keskellä joku. Mikä tää siltä nyt on vittu kirottu? Mitä kaikki, äiti? Jotka juoksee edes kuolle. Minä lensin. Oh shit, nyt mä kuolin. Päkki, just sanoin. Mulle kävi sama juttu kuin poju sulle. Mä jäin jylkyttää ilmaa. Niin. Häkkeri. Se häkkeri teleporttaa siut ilmaan ja se tiput alas. No kuka täällä häkkää? Täällä on vähän iso valikoon. Box. No yleensä se on häkkäjä, joka sut teleporttaa. Niin, mutta kuka se häkkeri täällä just on? Sanoin, että vittu, onks tää kirottu siltä? Kaikki, jotka juoksee tässä, niin kuolee, niin pum, saman tien lensi ilma. Ehkä mie mieluummin uin, kun menisin siltaa pitkin. Joo, mie ajoin sitä siltaa pitkin, mulla ei onneksi käynyt mitään. Kun mä ryömin, niin ei käynyt mitään, mutta heti kun mä lähdin juoksemaan, kun mä huomasin, että poju oli siellä, niin pam, saman tien. Sanoit, että sä oot alakitille. Me on Vorku tässä, me on tulossa Lubjanskia päin. Okei. Okay. Oh, shit! Sille, että sulla on vesi vasemmalla puolella. Lähet juokse sille. No kun mä oon niinku sisämaassa. Mä oon nyt täällä... Onks tää alakitti? Vittu räjähtää, koskee ihan helvetisti. Alakitti. Ihan sulle ei kiinnosta. Jere, meidän pitäis oikeesti tavata jossain. Mistä vetoa, että täällä on joku hito sniperi? Tää on ihan... Snaipauspaikka nimittäin. Kuole. En ikinä. Kumiski.
Shit, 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 ryömi, au. Skaan. Sprit zombie, jos me tapaan, että what? Yleensä aina jos tapaan. Täällä ammuskelti just. Täällä ammutaan ihan vitusti. Hitto. Ei ikinä. Joten... Mitä ei ikinä? Jos ootte hetken hiljaa, mä yritän paikallistaa sen, niin... Miten siellä onko se zombi tonne? Poispäin. Haluan vain bensaa. Et saa. Täällä on. Miski. Ei kumpiskaan. No dodda, en minä saa. Miro, täällä on sellaa säiliä, mistä sitä saa. Oh shit, haista kakkaa. Tuolla on toinen pelaaja, fuck. Kyykyssä meni just. Joku. Okei, okay, no sen on ainakaan minä. Tossa on snipu. Tuolla shilipuku päällä, täällä on vitusti pelaaja, fuck. Shili, shili vai? No. Paljon taas täällä pelaajia, katsotaas. Täällä on ihan mukava määrä. Ei edes kuumuta tai mitään. No ei yhtä yhtään, täällä on niinku lössiä sellainen. Ei kuumuta yhtään, mun pitää hakea auto ja lähteä vähän... Mä voit sen snipu. En oo tappanut vielä mitään. Hetkonen, onks toi se paikka? Täällä on toinen pelaaja. Tapas. Mitä juoksee tossa mun edessä? Ei vittu, se hävis. Osaada. Vittu, täällä on kaksi tyyppiä. Au. Missä siellä oot? Hei, se snipu ja se yks tön jätti ampu toisia. Ei kiinnosta noin. Bene, saatana. Oliks sä se killityyppi? Ja toimiva auto. En. Oliks sä se killityyppi? Mä näin se killityyppi tossa noin. Mä näen sit se syttö. Onks se viehissä kuin toinen tyyppi? Joo, multa meni jalat. Haistakaa paska. Koska joku killityyppi tappoi. Shit. No se killityyppi, mä yritin ampua sitä just, mutta se väisti kaikki mun luodit. Fuck. Vittu kun ei taas kuole jätkä, saatana. Tyyppi tulee vaan mun lippaan siihen, nothing. Se vaan pystyy, se seisoo tossa sen paikalla. Ai järkiä. Joo, oota vähän aikaa, et noi zombit lähtee helppoon. Ja logiikka tässä on, että meidän pääs tohon autoon, vaikka se on niinku ajattava. No, vittu kun katon vaan sellainen niinku, se chili-pukutyyppi juoksee poispäin. Meen kulman taakse piiloset juoksee tyyppi AK:n kanssa mua päin. Mua vittu ollaan jopa ampumaan saman tien, se ei ottanut sitä makea sit. Raktori! On. Tää ei oo vuoro... Okei, okay, joo, mä tiedän mikä paikka tää on. Tää on se, missä minä ja poju ajettiin tätä... Helvetti! Minä ja poju ajettiin tätä... Laasukariin pakoon. Haluaisin sanoa uudestaan, mikä paikka saa? Mitä poju kävi? Vitto! Uin ihan sopivan määrän turhaa. Niin Jere, missä oot nyt? Mikä on Portable Soldier? Soldering tool used for repairing broken electronic parts can be used together with toolbox to repair broken equipment just as GPS and VG. Elikkä night vision goggles. Saisinko minä kuolla? Tuleeko noin Jere? Täällä ihme jaloviinassa. Kauan mun pitää olla vedessä, että me kuolen siellä kylmyyt? Kauan. Se mitä alkaa jossain olisi vuotaa verta. Jere, onks jaloviinassa mitään sellaista, minkä me saat sen tietää joku paikka? Perse. Täällä on vitusti rakennustyömaat. Rakennustyömaat? Onks siellä sellaista kolmikerroksista taloa? Tää vissi on ehkä, en tiedä, oota. Tässä on punainen talo. On, ainakin vorku tossa on. Nyt mä oon jaloviinassa. Täällä on crossbowi. Aa jo. Crossbow? Siellä on semmonen keskeneräinen rakennus. Ja nostokurki. Ja tämä Rähe. On... Mä löysin tän double barrel shotgunin, mä otan sen. Pona! Hehe. Jere, menit se just jonkin yläkertaan silleen, että siinä ei ollut rappu, se on semmonen ramppi. Joo, menin. Voi vittu, Jere, mä oon just siinä. Okei, okay, mä ootan sua siinä rampilla. Shit. Mulla on G7-8, vai mikä liian onko, me ammusin sama, kun mennään syy. Okei, okay, mulla on double barrel shotgun. Ei ole mitään tällä hetkellä. Pene pene kuulen. Jere, tämmönen iso valkoinen talo. Joo. Sulla on zombeja peräs, eikö ni? Joo, mitäs mulla ei oo kuullu äsken. Zombi chissaa siellä. Pyörin. Siinä, terve, miten menee. Zombit vähän huijaa, hei, ne hittaa minun vedestä. Mä luuttaan tän paikan. Ei siellä oo mitään, mikä on kevintä jo läpi. Okei.
Legit ass shit. Näks me nyt minne? Mie en tiedä, paikasta mitään, että tota... Jere, onks vuor... Tää ei oo vuorokuta vai? Ei, tää on Lupiansk, ei kun kuuluu... Jaloviina. No jatketaks me vuorokuta kohta sitten? Mun puolesta, siellä on vaikka mitä. Mä jätkä pinkkaa tuolla. Miten näkyy nyt? Elämä mie en tiedä, missä mun auto on. Missä sä hävit? Piilotin sen. Aha! Ja arvatkaa mitä! Oho! Okei, ne on muuttanut tätä... Valtti-juttua. Niin on se slaidi. Oot se missä? Ei tää slaidi on tää heti voltin tää jätkä. Joo, check, ja aika check, helvetin kiva out juttu. Mä oon menossa autolle. Kahon tota... Miten sä teet tuon? Juoksen aitaa päin veetä. That. Check, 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 check. Fuck! Mun pitää täyttää tää Jerkan uudestaan, tai ei ollut täyttänyt sitä. No ei, no Jere, jatketaan matkaa niin kun mä kuollaan. Rikon vielä niskaan. Puoleen veteen. On kans se isos... Käytyks mä tässä rakennuksista äsken? Ei. Ui! Katos nipu. Hei, machete, machete. Mitä sillä tekee? Onks se... Onks se vittu se lyö? Onks machete niinku... Korvaakse sekonderi? Oi kipo, mä en pysty ampumaan. No Akse, tuu nyt vittuu okay sieltä. Krison, miten niinku et voi ampua? En mä tiedä, mä tähtään sen ja kaikkea, mutta jos mä niinku painan ykköstä, niin se ei ammu. Moro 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 moro, mikä meno dedede. Nyt ei kiinnostaa, juoksen satana. Ja vittuun kovaa tee. Oi saatana. Erä haluut sieltä tästä suunnista. Joo, sitten kun mulla on vorku tässä. No kun sehän siinä on, kun meidän olisi varmaan, oliks me menossa vorkutaan päin tällä hetkellä. Tuolla on lato. Niin on. Käyvän kahton läpi. Jep, siellä voi olla haulikkoa kuuteen. Olo siellä, okei okay, se on tuolla päin vielä. Nyt tän mielestäni tulin tätä kautta sinun luokse. Onks tässä nyt platsokereet? Onks se namal siis niinku itessään laitettu? On. On, mutta ei oo se jossain pois. Shit, Teemu. Temmo, Meemu. Teemu, missä sä oot? Ah, siinä. Fuck it, I'm Batman. Ammunko vai? Oota. Tää joka kävelee tänne päin, niin ammu jos se hyökkää mun kimppuun, mutta se voi kävele... No okei, okay, se hyökkäs mun kimppuun. Oli. Nice. Tää toinen... Heräs. What? Mitä ihme supe? Se ammuit kerässä vaan... What? Jäi paikalleen. What? Sit se kuoli. No täällä on makarovimäki. Nice. Helvetti! Meillä on teidän nopea läpi. Täällä on Knalle ansa. Bear trappi. Otin sen talti. Ping bang, vala vala ping bang. Jerrykäni. Ai jumalauta, missä se minun rekka on, minun suutunko? Ai jumalauta, saatana! Mikä toi on? Mitä? Zombi, zombi, mikä merkki on silleen, että siellä on ihan saatana, että sieltä tulee savu ihan vitus? Kakkaa. Kakkaa. Voiko siellä ollut räjähtänyt? Kakkaa. Jere, kakkaa. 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 Kirves. Täällä on muuten tulitikut. Jee. Tulisti. Tuohon ottaa talle. Täällä on AK. Onko? AKM. Oota. Hyi AKM. Mulla ei kuten tässä haulikossa, joten... Oh, come on! Se rekka on 19 zombia. Vittu ei tässä A koskaan kutee. No mä otan mieluummin tän kun ton haulikon. Voi jumalauta. Tää on. Tää... Ei ku... Ei. Lupikäs siis pitäis olla niitä portteja ihan vitusti. Tiedä, tsekataan tää läpi sitä. Tässä on täällä portteja. No tossa on auto. Auto! Voiko tää ajaa? Se näyttää ajettavalta, mutta... Vittu tää on. Ei oo, ei oo, ei oo, no. Katsotaan tää paikka. Tuolla on majakka. Niin, Jere, katsotaan tää talon paikka nopea läpi. Oh god. Tää näyttää Lupinskilta, että tää on erilainen. Täältä puuttuu rakennuksia ja... Ase!
jotain saika. Seiko saika. Joo, se saiva. Älä mitä. Liiku. Huhu, melkein putosi. Haluaisin vain vettorekan takas. Se on ollut siellä hiljaa, missä muodittaa. Sä... Ettekää ittenne, perkele. Etsi itse. Uhihihihi! Hittu toinen haulikko. Mennään porkutan ainakin. Hei, ruokaa ihan vitusti. Täällä on ruokaa ihan vitusti. Varmaan 4 purkkia mä otan ne mukaan. No 4 purkkia tässä. Tahtoisin vaan... Mennään tälle yhteen rakennukseen. Mulla on... Tää on Lanefieldi. Vituusti zombee. Run through the hills. Shit. Zombi uimassa. Missä... Nähtyks te merta? Missä? Onko kuteja? Ah. Ei ole kuteja. Fuck. Siis nähtyks te merta? Mikäs tää on? Teemu. Ota Lanefieldin auto. Okay. Onks sulla Lanefieldin ammu? Tuh! Löysi Lanefieldin ihan. Nyt mullakin on primaryössä johon kuteen. Mut sit se on vaan paha, koska molemmilla on tolleen. Jos toi AK olis löytynyt, se olis ollut pro. Missä talossa oot nyt? Meni sellaiseen pieneen mökkiin, mikä siinä on niinku... Ai täällä siinä. Lähetän pois. Joo, tehdään tästä näin. Nyt. Mie kävi siellä, siellä ei oo mitään. Okei. Okay. Joo. Onks tuo, voinko me olla Lupjanskissa? Tää ei näytä sille. En ymmärrä tätä. Hei, tuossa on toinen pelaaja. Missä? Onko se zombi? Eikö se on zombi, sori? Näytti vaan tämä jätkä tässä näin. Juoksi niin ihmismäisesti, mutta sitten kun se hidasti, niin saman tien. Vittu helvette. Mä käyn luullut tässä. Teemu, tässä on kuollut jätkä. Onko? Oh. Missä vitus sieltä? Shit. Minnes vaan... Lupjansk Bay! Noni. No. Kaapataks mä näin? Siis? Mistä nää tuli nää kaikki jätkät? Mistä työ siis ootte? Oota. Ai niin, olitteks työ sen Nemskista jossa? Tän nimi oli Felix, joka tässä kuollu. Okei, okay, mä jään mä vuoran by the way. Lupjansk Bay, joo. Eli missä työn ootte? Kui tiiä. Juoksen tonne puskaa piiloja ja siihen hiilaan. Tälle ei oo mitään hyödyllistä. Niin sitten... No Mero, et sijäkään tiedä missä on. Tiedänhän. No missä mukaan? Me on kuule... Norins... Teemu! Norins... Täällä on auto. Toimiva vai? En oo varma. Tuu tänne. No älä usko. Se... Herää, mihin se meni? Mä en tiedä toimiks se, mut täällä on auto niinku rinteessä. Se rinteessä. Mihin? Lähet sen nyt minne päin juokset tästä? En mä oo juoksu minnekään, mä oon vieläkin täällä päällä. Onks sen auto... Siinä sä juokset. Onks sen auton viehä sen joku 4-5? Voi Teemu. Vittu, arvatkee minne spawnasi. Ei kiinno. Vittu. Mä juoksen sua kohti, pysy paikallaan. Mä näen nyt sen paikan, mihin mie... Niin. Mistä mie... Tänne. Mihin mie hävittää sen auton. No, etitään suuristaan, kun nyt meillä on sen tää jalat kunnossa. Voi mennä vähän ylemmäs, eikä tarvi oottaa... Voi Jere, ajettava auto. Niin on, ei se muuta jos tossa ois. Mie uskoisin, että tota, meillä on nyt aika hyvä havainto, missä me ollaan. Joo. Hei, jos te löydätte takas sinne, missä on se vesitorni. Tai mikä toi, onks toi joku heinäsiilo vai mikä toi? Viljasiilo? Mä en tiedä. Toi näyttää ihan sellaiset. Jere, et se on kaikki paskana. Et sä tiedä. Ai se kerkisti jo sinne. Mä odotin varovasti, jos siellä joku vituri äijä kykkii snipulla. Kaikki onks on tää jalo... Tää vissi jalovisku, missä on toi... Oju! Eiku... No. Niin, jeple, tää on veteraaneja. Eli yhtä suuri kuin juostaa joka helvetin paikka. Pieni lenkki tänään syttyy. Jere. Mikä? Se on liekki. No niin... Pihokon siihen. Omillani! Ei sitten. Kyllä! Norkutaa, hirviit... Holy shit! Kuka helvetin perseinen, eikä tänne tule? Aaaa! Falkki! Jere! Falkki. Äijä pinko tos 1100 kovempaa kuin minä. It's the law of nature. FPS 27. FPS 10. Tuolla on auto!
Aa, se on paskana. Okei. Se auto on ihan tässä mun vieressä, jos se on täällä enää. Välkommen till vår kuta. Hyi helevatta. Tere, täällä on Makarov Silenced. Hyi. Gimme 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 a man midnight. Makarov at midnight. Miksi minun piti mennä piilottaa se rekka? Niin. Tuolla saat. Oot se missä? Juokset suoraan. Mä oon tässä, jotain sä juokset suoraan kohti tästä rakennuksesta. Mikä miettii? Tuijotan tuolta ikkunassa. Au, oh, fuck! Oh. Mä olen vähän niinkun pyördynyt ja mä kuolen ihan justiisa. Jere. Tuutta. Niin mennään. Noin mä kuolen. Mulla on jumet. En tiedä, tuu tänne ylös vaan. Noin mä kuolen, jee. Tää on tässä tokas kerroksessa niinku. Yes. Miks se sinne? Siis tää on periaatteessa Daisyn parhain osuus. Koko aika jännittää, et minne spawnaa. Jere, me lähden jo pois. Sä persistä siinä, et melkein aina spawnaa paskaan paikkaan. Menis tohon latoon tossa vieressä. Hei, tässä on kun toinen pelaaja! Missä? Tappakaa ittenne! Missä on toinen? Älä ammu! Jere! Onks se poju? No perkele! Ampu se poju. Ampu, anna pandake. Sori. Miks se sanonut mitään, että se tuli tänne? Mulla jäi mikki mut tälle. Jeesus Kristus, ne pandakettaat siellä pandakes mie. Mä pandakettaan oota. No se ois ollu epistä, jos te olis ette tappanut pojukoon. Mä en tappanut. Ei pandake eri tällä hetkellä. Okei, mä pystyn. Onks täällä verta? Ei oo verta, mutta se on nyt pandakettu. Mulla olis kaks pojua. No nyt mulla onko tää tyyppi pandakettaat poju. Ei nyt. Pandakettaa sitä, mä pystyn pestämään sitä. No, stop. Sä oot paha humanity. Nyt tää parkour. Hei, ootas. Tällänen. Voi just voi tulla teihin. Mä hörppään mun vaatia. Vittu mun FPS on 20. Mulla on 9. Minnes mä spawnasin? Orkuta! Haistakaa paskaa. Lähetään vittu ennen kuin Miro löytää meidät. Eli kun näet toisen pelaajan, niin ampukais. Hiljaa. Mä katoin sellainen, oottelin Teemua, käyn ympäri, tyyppi seisoo siinä vaan aseen kanssa. Auto. Oi satana. Jumalauta, satana. Mitä se poju tehtää? Mitä Jere? Mitä se poju tekee ton ihme jutun? Näet sä mun asemme? Joo, vittu joo kulma. On jo muuten. No. Takanes. Oot. Mä mulla silenceri. Oh shit, mä oon täällä. Jaloo, viina, jallu. Mennään kulmassa, näin. Oh, tuolla juoksee zombi. Ei mä oon tähän. Tossa pilkusta, tai niinku ään oikealla puolella. Mitäpähän mulla se ummittaa? Kakkaa, mä voisin tappaa itteni jälle. Tuotte. Okei. Okay. Tapaanko itteni jälle? Nyt. Jee, wee! Mulla näytti silleen niinku mun tää niinku selkä... Mie pyörryi ja miltä rupes... Silleen niinku muusta alaruumista niinku läpi. Mie putosin metri alaspäin. Mie pyörryin. Facepal. Laitan first personi, tää on facepal. Se niinku oikeesti... Kun vertaa Daisyitä niinku oikeeseen elämään. Hyppäät, tai siis juokset metri alaspäin, pyörryt. Ja rupeet vuotaa verta. Jep. Ja tää vaan pyörittelee päätä niinku aina. Welcome to the jam rock. Yeah, you will get ready. Liivu saatana! Ja nyt... Let's... Okei, okay. Ottakaa lisää popcornia. Vaikka limparia. Terve. Mitä tää seko? Ei! Älä seko! Ei! Hui! Lakaako kone? Ei vaan tää peli. Vähän kummis. Hiiriseko ja näppis. Kihi. Voi jumalauta, itto. Sä... Ei. Oi, no, Yes! Ja sä tapettuit. Mitä tää on seko? Seiso. Pysy paikallas. Ei, tää liikuu itestään. Me ohjaa tästä suurin piirtein hiiren kanssa. Aa, sulla on siis se kiva juttu. Jee, vittu jee. Se voi sitten jossain kohtaa vaihden. Mitä tapahtuu?
Tää te petti mut sekunniks onkin pitu järve. What? Yeah, let's. Kuinka iso riski sillä tulivuorolla siis on? Se on aika paska. Nyt kuinka Frankie, usein se tapahtuu? Meni sinne tulivuoreen eikä sille käynyt mitään. Siis se niinku... Se meni sinne, siellä oli sitä laavaa. Kun se meni sinne, niin se niinku... Siellä oli laavaa, joo. Hei, se loppu! Se loppu! Se loppu! Yes. Ei se loppunut. Ei se taas loppu! Mikä? Me liikuu sua eteenpäin, me ei ohjaa niinku tät hiirenkaan, me käännyn tässä, jeee. FPS 20. Poju, arvo mitä? No mites? Se olen minä, näin. Poju on possessed. On possessed. Crossbow. Something. Kestää lähelläkään reuna. Arvatkaa minne spawnasin. Prinsk tunne! Ei! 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 Pers! Mun on paskaa runkkukii siitin pitää! What? Mitä? Heitti minut no. Pois! Heitti minut tänne Ebin! Jee! Yeah. Poju, sä sait permabännit. Sain vai? What? Joo, PvP disconnectin. What? Ei ku, mulla näkyy vaat pojuva skillet. Niin ja sen alapuolella. Mitä siinä luku? Niin kun lukee vaan, että... Niin ne on vaan ne muistutukset, joo, että PvP:stä, niin tota... Just to be. Tere, Alisa-päkki. What? Eikä Alisa-päkki. Täällä on chase-backpack, jos sä haluut. Täällä onks siellä zombi tänne taloa? Jason, kukinen paska, sanoin minä. Olet se tulla hakee nää kamaat täältä. Ihan sama, mietin vaan, kun zombiaskin juos tänne taloon. Ei, mitä vittuu? Miks tänne tulee zombeja vitusti tänne taloon yhtäkkiä? Ei poju, ei me pietty mitään ääntä. Oh, ei pysty. Ei, mä kuulen surina. Poju, terve, miten menee? Sulla on hienot lasit. What? Poju. Saika 12K. Mm. Pelaaks poju, Daisy? Ei, mut siis mä löysin sen ruumiin. Trail mix, mikä vittu se on? Temmu, poju, mikä on trail mix? En tiedä, Jere, pääsee kuin nopea tähän. Missä? Mihin? Siis mihin? Siis se, mihin poju mököttää, se ei voi vastaa, kun... Mä oon tässä pojun ruumiilla. Mihin poju kuoli? Mihin... Ei tuolla juoksee joku. Mihin on tässä? Onks se, oi. Se on zombi. Tere. I don't see you. Nyt. Terve. Tuutta, let's go. Tuutta. Mä vaan doivoisin autoa. Kato miu reppuun nopea, otat sieltä, Jere. Oot se missä? Mun FPS on vaan 10, niin oikein pitää saa nähdyks. No. Mites mulla äkää? Oli se back. Älä liiku! Oh shilisuitti! Joo, tossa etelässä. Voi jumalau! Näin. Saat! Ei muutako. Ei vielä. Käy vaikka sulla Alisa-päkki vedä. Oota. Ai toi trail, miksi se on foodia, okei. Okay. Jere nopeesti! Joo joo, oota. Okei, okay, tää ei tee mitään, selvä. No sinun pitää, sinun pitäis niinku nyt panna vielä itekkeen tää nyt käyttäessä. Se on niinku täällä ihmeen kakkos. Okay. Ostaa vaan pois just, pois. Okei. Okay. FPS on paras. Jeei, joku taas niputti mua jostain. En mä kyllä jaksa. Vittu toi, saatana Teemun chilipuku, saatana, kun ei näe mitään. 2 sekuntia, pikkasen kun freimit putoin, fum, Teemu vie. Wow, nyt tää on vaan skeari, mä en saa sitä pois. Mitä tapahtuu, mä en saa skearia pois. Tässä lukee vaan close, Ei, nyt mä uin jossain vedessä. Jää, nyt ei, se menee ohi kohta. Noni. Wow. I'm swimming. No, nyt mä putoon veteen. Aaaaah! I'm tripping balls, I'm flying. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Mä oikeesti lennän. Ebin. Ai niinku lentävässä bussissa, mutta ilman bussia. Mitä tuolla mun lennän sinne? Tää vittua Jere sieltä taas poltella. Tyyppi trippa. Teemu, mitä siellä tapahtuu siellä
in real world. Minun jahataan, ettei mitään normaalista pot. Onks mä siellä? Et. Mun tyyppi. Okei. Okay. Mä menen nopeet se. Mietin, että mun tyyppi alko trippailemaan. Pääskö sun DZ-tärit tullut takaisin? Oot. Mulla onkin chilipuku päällä yhtäkkiä. Oh joo! Terve oot vaan, se... tuolla on lentokone. Tere, oot sä nyt päässyt takaisin maanpinnalle? No, mä en näe, kun tuolla on jotain pieni maalentti, mutta mä en pääse sinne. Yritä DZ-tä. Uusi paavi valittu. Onko uusi paavi valittu? On. Kuka se on? Uusi paavi X-Timne! Ei mä uin taas jossain. Ja mä oon Northern Army Baseissä. The fuck? Mitä pelaat se DC vielä? Ei kun mä nopea spavnasin jonnekin. Teemu! Hauska tarina on. Mä oon siellä mihin mä spavnasin heti kun me aloittiin ekan kerran pelaamaan nyt tänään. Mut mulla on kaikki aseet ja kaikki kamat. Ihan sama. Koko reissu oli vaan tripping balls.